reissusta jotain. Kauan mä oon ollut täällä, missä mä oon ollut. Mitkä yleiset tunnelmat. Mut mä oon kadottanut kaiken tollasen konkreettisen ajatajun. Mä oon ollut ehkä noin viikon Ruotsissa. Ahvenanmaan kautta ekalaihin Kouvolasta Helsinkiin. Olin siellä vajaa viikon. Sitten lähdin ajamaan. Ajoin niin kuin etelärannikkoa tai sitä niin Hankoa. Varmaan siinä tavallaan niin kuin seuraava yö meni Hangossa. Joo, ja siellä oli jo 2 tai 3 yötä. Tai kolmanteen iltaan vissiin lähdin niin kuin ajamaan sitten eteenpäin. Ja ajoinkin tonne Saloon. Ja mitähän mä siellä? No siellä mä kävin ainakin autopesussa ja olin vuohen, mikä se oli, joku vuohen saari tai tämmöinen. Oli siellä yötä, se on kiva paikka. Ja sen sellaista. No siitä on jo aikaa, siitä on niinku just se viikko pari. Sitten Salosta mä ajoin Ruissaloa. Vietin siellä rantapäivän ja ajoin Turussa vähän sen ja sitten ajoinkin Naantaliin. Siellä sitten hengailin ja olin silleen, no niin, mä voisin lähteä tästä saaristoon, jos mä haluan. Kävin niinku kävelee siellä ja syömässä rannalla ja sillä aikaa annoin yhteen niinku hotelli kautta ravintola semmonen söpö paikka. Niin mun läppärin ja kameran akun lataukseen. Ja sitä ennen mä join siellä niinku niitten suosittelemaan, että okei, no tehkää joku drinkki vaikka. Ja sitten silleen, voiko siinä olla alkoholia? No voi siinä olla. Ja teki jonkun semmosen niinku kintonikin, joku semmonen vähän niinku maku kintonik juttu. Sen mä join siellä terassilla ensin tai semmosella sisäpihalla ja katoin Bambi-leffan. Mä aloitin Hangossa kattoo Bambi-leffaa. Ja sit siellä mä katsoin sen loppuun, siellä Naantalissa. Ja Naantalistahan mä sitten, no sitten mä lähdin sinne saaristoon. No siis kansainvälisillä vesillä, että vai missäköhän kohtaa, onko noin isot tolpat se, kun se niin kuin maiden raja ylitetään? Oh my god, tuntuupa hyvälle. Näettekö te tuonne? Kattokaa. Shit, älkää ajako ja kuvatko. Mutta siis, oh my god. En edes tiedä mitä kuvata, mutta vitsi mikä fiilis. Siellä se jossain kaukana häämöttää toi Malmö, missä mä olin nyt viimeisen päivän Ruotsin aikaa. Oh my god! Denmark! Denmark! Oh god, mä oon halunnut ajaa tän sillan. Salaisuus paljastettu. Mä oon halunnut ajaa tän sillan.
oh god, onks me valmis Tanskaa? Onks Tanska valmis mulle? Muun? Wow. Okei. Okay. Kaikki mitä sun tarvii tietää, niin sillä hetkellä kun sinä olet siinä hetkessä, missä sinä olet Niilo 22, get out of my head. Niin voi luottaa, että tietää sen kaiken, mitä tarvii siinä hetkessä tietää. Pitäisikö opetella Tanskaa nopeasti? Mä opin sitten, jos tarvii oppii. Ja voinhan mä, niinku, ruotsista on varmaan helppo silleen vähän niinku eskaloitua Tanskan kieleksi. I don't know. Okei. Okay. Sneak peek. Okei, okay. No sittenkin. Kiitos ja nähdään taas. Moi moi!